kannustalo keskellä Talvikankaan sydäntä. Oma puistoharjoittuva tontti, lasitettu terassi, nuotiopaikka ja leikkimökki. Yksi tämän talon herkuista on tää pihapiiri. Ja tuosta takaa pääsee hiihtoladulle ja kesällä pyöräreiteille. Heti sisään tullessa huomio kiinnittyy tähän avaraan olkkariin. Ja tila jatkuu ruokailutilaan ja keittiöön. Jos sä tykkäät kokata, niin tää on sun valinta. Täällä ei lopu tilaa kesken, eikä mene hermot. Paljon kaappitilaa, isot työtasot ja laadukkaat kodinkoneet. Kesällä elämä siirtyy tänne isolle lasitetulle terassille, josta pääsee suoraan pihalle. Olohuoneen jatkeena on leffahuone, joka myös jatkuu suoraan kylppäriin. Eli pitkän päivän jälkeen mä tulisin varmaan tänne. Sadevesisuihku, sauna ja fiksut pinnat. Ja mennään katsoa mitä spessua täällä on. Yläkerrastahan löytyy 4 makkaria, mutta päämakkari on tehty todelliseksi herkuksi. Ja täältähän löytyy ilmalämpöpumppu, parveke, vaatehuone ja suora kulkuyhteys kylppäriin. Pihallahan on muutakin kuin nurmikkoa, eli 2 auton talli, jossa on hyvät varastotilat. Kaukolämpö, vesiketon lattialämmitys, varava takka ja kaikki Talvikankaan palvelut ihan nurkan takana. Jos sä haluat paikan, missä perhe viihtyy, niin tää on sun valinta.